Sulle! Haista vittu! Dorka. Vitu mulkku. No päivä, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? Mene säkin kotiis. Heitä ihtes mäkkeen, saatan. Painu helvettiin. Haista poika itse. Kyllä tää on Vitun mulkku. Haista poika itse. Painu helvetti. Ja
Ja kyllä voit hakkee muualtakin. Joo, nähellään tuo. Sitten morjes. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. No terve, terve! Mikä oli? Pojalla mielessä. Kyllä hyrvän syyllä. Hei, en kato, en mä korjaa mopoja. Ei kun, YKK, ne, kyllä se varmaan auto on. Mä katon, että se on mopo ensin, joo. Sori, ei mitään. Vitu mulkku. Saatana! Vitu mulkku. Tää tietty vähän kiusallista mulle, mutta sä voit ottaa ton mun ferkun lainaa siksi aikaa, ja mä pistän tää sun autos kuntoon. Tuot se sitten takaisin ja näin me vaihdetaan päittäin. Haista paska. Mm-hmm.
läheisyydessä ehkä. Tuulessa ehkä äänessä. Täällä tuulee paljon. Mitä muuta luonnossa löytyy? Luonnossa löytyy. Rirveli ja ratasieppo. Otetaan.